Sinähän käsität, ettemme voi pitää sinua enää täällä sen jälkeen, mitä sinun ja Hansin välillä on tapahtunut. Etkö enää pidäkään minusta? Me pidämme sinusta. Eihän siitä ole nyt kysymys. Olemme vain oivaltaneet... Sinäkin pidät minusta. Tulit joka ilta huoneeseeni sanomaan hyvää yötä. Ei se ole totta. En kertaakaan sanonut. Tulit sisään aina niin hiljaa, sillä sinä luulit minun nukkuvan. Se ei ole totta. Sinä valehtelit. Onko sekin valhetta, että sinä yritit suudella minua, kun olin saunassa pyykillä? Sinun on muutettava pois meiltä sanomina. Sinut on irtisanottu.